niin, tässä on tämä Varpasjärven rivitalo, joka palo noin vuosi sitten, ja nyt siinä on uudet asukkaat jo päässyt muuttamaan. Ja tämähän on koko tontti nyt sitten käyty läpi. Kaikki nurmikot on tehty uudesta, istutukset ynnä muuta. Että on kyllä tyylikäs talo. Ja tässä vielä etupuoli julkisivu. Että yksi huoneisto vähemmän on tässä kuin siinä palanneessa. Eli semmonen muutos tähän tuli. Ja sen yhden huoneiston tilalla on sitten tämän kiinteistön niin sanottu konehuone. Siellä on sähkö ja kaikki vesi ynnä muut tärkeät laitteet. Laitehuone siis. Saa nähdä minkälainen pinta tulloo tuohon pihaan. Tulloko ihan asfaltti vai jonkunlainen sepelisoritus ynnä muuta. Kivituhka. Mutta joo, tässä on Varpasjärven ehkäpä arvokkaan rivitalo. Dede! Hei, kävin postilaatikolla. Niin kattokaapas. Ticketmasters. Onko master? Mitäs sieltä löytyy? Tupekon liput. Kaksi kappaletta Tupekon lippuja. Eli tässä on Sanni ja Aapan Tupekon liput. Tuli nyt postissa, niin kahden päivän lippu. Tämä hinta oli 42 €. Sitten oli jotain muutakin vielä tuolla postilaatikossa. Kattokääpäs. Näkyykö? eville.com From China with love. Jee. Yeah. Mitähän rakkautta minä olen ostanut Kiinasta? Katsotaan. Voitais tutkia. Joo, tässä on tämä tämmönen juttu. Kiitos tilauksesta. Joo. Sitten. Oi, nyt tuli kuulkaa mikrofoni. Persketti. Tääpä muuten pitääkin katsoa, että tämä ei olekaan tuon GoPron. Eli tässä on USB-liitännällä erillinen mikrofoni, johollinen mikrofoni tuohon minun Action kameraan. Mutta tuossa on GoPron kuva, niin onko mä tilannut väärän tuotteen. Mutta ei se kyllä, se hinta oli kyllä sen verran edullinen. Mut joo, eli nyt mulla on Action kamerassa erillinen mikki. Minä saan vaikka paijan tuonne kaulukseen kiinni. Niin tää oli semmonen, mitä minä ootin tosi paljon. Sitten on koiralle karvatrimmeri. Eli tämä pitäisi ottaa ihan pohjavillat ja sun muut. Noin. Niin Mut joo, pitää sitä koiraakin hoitaa, niin tässä on sitten ihan oma laite. Jee. Mut joo, sitä päästään testaamaan. Oh jee, semmosia oli tulossa. Tai tullut postista kaksi juttua ja semmottiin. No niin, ihan hyvä, hyvä. Kiitos, kiitos. Joo, etitäpä keppi ja heitetään järveen, niin koira pääsee uimaan.
Kyllä se menisi uimaan, jos minä menisin sinne, mutta... On niin kylmää tuo vesi, niin minä en mennä sinne. No sitten joku kalikka löytte sieltä. Ja tuo ruoka ei oo oikees. Olisiko tota heistetty? Okei. Kato! Mikä? Onko keppi? Onko keppi? Onko keppi? Noni! Oi! Ei mennyt kauaks. Noni! Hyvä! Noni! Hyvä! Hyvä! Tämmönen keppi! Oi! Hyvä! Nyt antaa vähän aikaa valua vettä ja sitten lähdetään editoimaan video. Alright, hei! Mistä tunnistaa puuhiksen punto? Eli jos parkkipaikalla on useampi punainen punto, niin mistä muusta tunnistaa sen kuin rekisterikilvestä? Että se on puuhiksen. No minäpä kerron. Eli mulla on tämmönen ongelma täällä, eli tää puskuri on jälkeenpäin maalattu punaisella. Tää hilseilee. Tää on hyvä, tätä ei varmaan monilla muilla oo. Niin siitä huomaa, että tämä punto on puuhiksen. Eli tämä lähtee tieltä tosiaan näin pois. Olisiko muuta merkkiä? No se, että mulla on tuo Aktion kamera tuossa tuulilasissa. Noin. Ja siitä myös tietää, että on puuhiksen. Todennäköisesti ei toisilla oo tämmöstä viritelmää. No mikäs muu? Sivuprofiilissa ei niinkään oo mitään. Takanakkaan ei selkeästi oo mitään. Ainut on tuo, että tuossa kun on 16V, tarkoittaa 16 venttiiliä, niin tuo ykkönen on lähtenyt irti. Siinä on vaan tuo teippin jälki enää. Eli ykkönen puuttuu tuosta kuutosen eestä. Taas tällä sivulla niin ei oo taas mitään semmoista. Mut tuossa on tuon pari juttua, mistä ehkä erottaa muista punaista puntoista, niin puuhiksen punto.